Tervehdys tosiaan munkin puolesta. Mun nimi on Pia Hakamäki ja työskentelen kanssa THL:ssä samassa yksikössä kuin Kirsi ja Hannen kanssa tehdään myös paljon yhteistyötä. Mutta tosi kiva päästä tähän iltapäiväsessioon ja vielä päättämään tämä iltapäiväsessio. Ei niin kuin mikään ihan helppo paikka. Mä tietysti toivoisin, että mä voisin olla tosi hauska ja kertoa paljon konkreettisia asioita. Hauskuuteen mä en itse asiassa pyri, mutta konkreettisiin asioihin pyrin. Mutta mun aihe on nyt tietoisku. Ja tämä tietoisku koskee tiedolla johtamisen verkkokoulutusta ja käytännön kokemuksia piloteista, joita me ollaan tehty. Tämä verkkokoulutus on aika uusi juttu. Mä käsittelen tässä tietoiskussa näitä asioita. Eli ensinnäkin se, että mikä tämä verkkokoulutus on. Lyhyesti kerron myös noista kehittämistyön vaiheista, tärkeistä prosessin kulminaatiopisteistä ehkä jotain. Sitten kokemuksia verkkokoulun käyttöönotosta. Meillä on pilotteja tehty useampiakin. Tänään mä kerron nimenomaan kahdesta eri pilotista. Ja sitten lopuksi vielä tiivistystä, yhteenveto ja sitten on tuommoinen demo, eli katsotaan miltä se verkkokoulutus sitten näyttää. Tämä verkkokoulutus on uudenlainen, nyt ainakin meidän näkökulmasta, eli THL:llä on tämmöinen uusi digitaalinen oppimisalusta, jossa on tällä hetkellä 5 eri verkkokoulutusta. Tällä verkkokoulutuksella nyt, mitä esittelen, eli tiedolla johtamisen tai tietojen hyödyntämisen verkkokoulutuksella, niin sillä pyritään tarjoamaan johtajille, esittelijöille ja valmistelijoille koulutusta, joka vahvistaa tiedolla johtamisen ja tiedon hyödyntämisen taitoja. Ja hyvin käytännönläheisiä vinkkejä siitä, miten omaa työaikaa voi säästää eri tietolähteiden käytössä ja tiedon yhdistämisessä. Ja näkökulmana on nimenomaan hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen. Nyt mainitsen sen myös, se voi olla tässä yhteydessä hiukan itsestään selväkin asia, mutta HYTE-työ tässä on framilla. Tuossa näkyy kuvassa meidän tuo verkkokoulutuksen esite, ja siellä TEA-viisari on ensimmäisenä, mutta itse asiassa tämä verkkokoulutus, sen sisällöt on rakennettu niin, että ne on aika geneerisiä riippumatta siitä, että mikä on se tietolähde, minkä tyyppistä, mistä se tieto poimitaan ja mitä käytetään. Tiedon hyödyntämisosaamisen osaamisen yleisperiaatteet on siellä taustalla ja itse asiassa nyt TEA-viisaria käytetään tosiaan monessa kohdassa esimerkkinä, mutta kouluterveyskyselyn tietojen hyödyntäminen on tullut mukaan tuohon verkkokoulutukseen ihan viime viikolla. Ja vielä tämmöinen taustoitus asiaan, eli meillä on itse asiassa THL:ssä, teille ehkä tuttu on tämä hyvinvointiklinikka. Se on ollut HYTE-päivässä aikaisemmin esillä ja olette ehkä siihen tutustunut. Se on tämmöinen oppimiskahvila-tyyppinen learning cafe, yhteisöllinen, johon löytyy materiaalit edelleen Innokylästä. Mutta tämä verkkokoulutus, sähköinen verkkokoulutus, on nyt toinen koulutuskonsepti, joka on kehitetty. Ja tämän kysymyksen mä jättäisin tässä vaiheessa teille sit pohdintaan ja mielen päälle, eli miten voisin itse hyödyntää tätä verkkokoulutusta omassa työssäni. Te näette tämän tietoiskun jälkeen, miltä verkkokoulutus näyttää, ja sen jälkeen ehkä rohkaistutte käymään itse tuon verkkokoulutuksen. Se on ehkä se, mistä mä suosittelisin, että kannattaa aloittaa. Eli ei lähteä kaikkein vaikeimman kautta, vaan yksinkertaisesti miettiin esimerkiksi omaa työpäivää, että mikä on töissä se rauhallinen hyvä hetki, jolloin voisi olla aikaa kouluttautua 15 minuuttia. Onko se teillä kenties aamulla, kun te tuutte työpisteelle, vai olisiko se lounaan jälkeen? Mutta joka tapauksessa kannattaa miettiä ja varata se aika. Tämä verkkokoulutus on mietitty niin, että se on hyvin tiivis ja ytimekäs. Koko koulutus vaatii noin tunnin verran läpikäymisen, mutta sitä voi jaottaa pienempiin osiin. 15 minuutin osiot on ihan varmaan semmoisia realistisia ja toteutettavissa. Tässä on tämä kehittämistyön vaiheet nyt sitten yhteen diaan tiivistettynä. Tämä on ollut aika pitkä työ ja pitkä prosessi, ja täytyy heti alkuunsa sanoa, että ei ole vielä ihan valmiskaan.
Eli kehittämistyö edelleen jatkuu ja palautteet ja yhteydenotot on niin erityisen tärkeitä. Työ on aloitettu itse asiassa palvelumuotoilulla. Meillä on ollut Nokia, Lempäällä, Kauniainen, Oulu mukana ja siellä on käytetty eri palvelumuotoilun keinoja ja työvälineitä ja se on ollut kyllä erittäin tärkeä niin kuin lähtökohta. Eli on koottu asiakasymmärrystä ja rakennettu itse asiassa muun muassa tämän näköisiä palvelupolkuja. Eli miten käytännössä on menty hyvinvointikoordinaattorin tai vastaavan viranhaltijan työpaikalle tutustumaan työtehtäviä, keskusteltu siitä, että miten THL:n tietoja hyödynnetään siinä hänen omassa työssä. Mitkä ovat olleet niitä onnistumisia, mitkä ovat olleet vaikeampia ja tuottanut hankaluuksia. Ja nimenomaan noiden ratkaisujen kuuleminen on ollut kyllä tosi mielenkiintoista ja antoisaa. Mutta sitten noista vaiheista vielä lisää. Eli tuolla on tosiaan, sit meillä on toimeksianto tullut tuolta STM:n johdolla ohjausryhmästä. Sitten me ollaan prototyypin kanssa lähdetty Wordi-version kanssa hyvin nopeasti liikkeelle. Oltiin Kauniaisten Tejo-ryhmässä, joka on heidän hyvinvointiryhmänsä heti ensimmäisenä. Ja yhdessä kehitelty kumppaneiden kanssa. Sitten Tervekunta-verkosto on ollut meillä erinomainen yhteistyökumppani. Saatu paljon palautetta. Ja sitten me ollaan tehty myös tämmöistä välillä jopa vähän turhauttavaakin alustojen kartoitusta. On kokeiltu maksuttomia ja maksullisia ja on tutustuttu liikuntaneuvonnan alustaan ja Duodeckimin vastaaviin alustoihin. Mutta tällä hetkellä meillä on käytössä tosiaan THL tämmöinen digitaalinen oppimisalusta, mikä on erittäin, erittäin hyvä ja pedagogisesti siellä on hyviä ratkaisuja. No sitten testausta on tehty ja ehkä tuo sitten lopussa on toi, mitä sitten tarkemmin katsotaan. Katon ja teille kerron on noin meidän pilotit. Eli me ollaan pilottikoulutus pidetty tuolla Kuopiossa. Siellä meillä oli luottamushenkilöt ja sitten meillä oli hyvinvointiryhmä ja sen hyvinvointiryhmän valmisteleva ryhmä. Se oli kaksi saman sisältöistä koulutusta. Sitten on ollut tämä pilottikoulutus Pirkanmaalla. Ja siellä on ollut, Maarit ei olekaan nyt paikalla, mutta Soile tuntee tämän verkostotyön. Eli siellä meillä on ollut alueellinen verkosto, jossa on ollut kaikkien Pirkanmaan kuntien hyvinvointikoordinaattorit koolla. Ja me ollaan heille tämä koulutus pidetty ja idea on ollut se, että he pystyvät itse ottaa hyöty käyttöön sen saman koulutuksen omissa kunnissa. Tuo katsottiinkin ja nyt mä kysyn teiltä. Eli meillä on tässä kaksi pilottitoteutusta. Koulutuspilotti tuolla yhdessä kunnassa tai sitten koulutuspilotti Pirkanmaalla, jossa on ollut kohteena 23 kuntaa. Kumman toteutuksesta, eli miten koulutus tehtiin, te haluaisitte kuulla tarkemmin. Pyytäisin vaikka viittaamaan, jos haluat kuulla nimenomaan tuon Kuopion koulutuspilotista, sen toteutuksesta. Muutamia käsiä nousee Kuopion puolesta. Hyvä. Joo, puheenjohtaja voi sitten vaikka veto-oikeudella laskea ääniä, jos menee hyvin tasaiseksi. Sitten, mites toi kakkoskoulutus? Kuka haluaisi kuulla tuosta kakkospilotista? Joo, näyttää siltä, että toi kakkonen. Ja diolta löytyy tuo Kuopionkin pilotti kyllä. Pirkanmaan pilotti toteutettiin näin, että meillä oli 3 kuukauden ajanjakso. Ja nyt niin kuin kouluttajan näkökulmasta, niin meillä oli tavoitteena nimenomaan rohkaista hyvinvointikoordinaattoreita toimimaan omissa kunnissa kouluttajana tiedon hyödyntämisen ja tiedolla johtamisen teemassa. Ja tarjottiin valmiina materiaalit koulutustilaisuuksien järjestämiseen. Meillä oli 2 tapaamista. Niin, että me oltiin siellä verkostokokouksessa, jossa oli mukana koordinaattorit, noin 20 hyvinvointikoordinaattoria kunnista. Ja sitten 3 kuukauden päästä me käytiin uudestaan tapaamassa ja koottiin palautetta ja tsekattiin, että miten on toteutunut. Ja tässä välissä, tämä ensimmäinen koulutustilaisuus oli käytännössä 1,5 tuntia. Me käytettiin siinä tämmöistä silloin vielä julkaisematonta HYTE-kannustimen videoluentoa, joka nyt löytyy sieltä meidän aihesivustolta, 10 minuutin videoluento. Ja se on niin kuin hyvä tapa saada sitä tuommoisen koulutustilaisuuden alkuun. Se toimi tosi hyvin. Sitten meillä oli
ihan verkkokoulutuksesta sen esittely siellä verkossa. Ja sitten hyvinvointikoordinaattori työskenteli pareittain ja tutustui yhteen osioon tuosta verkkokoulutuksesta. Sen jälkeen he työskentelivät omalla työajalla muiden osioiden parissa ja sitten rohkaistiin pitämään koulutustilaisuus. Ja tämä kyllä yllätti positiivisesti, koska tämä tuli niin kuin ajanjakso voi tuntua aika lyhyeltä. Kuitenkin, kun miettii sitä, mitä tässä äskenkin puhuttiin siitä, että kuntien johtoryhmissä on aika paljon tunkua ja tekemistä, niin ilokseni huomattiin, että kun me tultiin 3 kuukauden päästä tapaamaan, niin 8 koulutustilaisuutta oli pidetty. Yksi oli valtuustoryhmälle, useampia oli HYTE-ryhmille ja johtoryhmille, mutta ryhmä voi olla mikä vaan. Et usein näytti siltä, että hyvinvointikoordinaattorin on helppo aloittaa sit omasta vaikka siitä HYTE-ryhmästä, jos hän siinä on aktiivisesti muutenkin toimimassa. Mutta näin se koulutuspilotti toteutettiin. No minkälaisia kokemuksia sitten koulutuksesta saatiin? Tässä on luottamushenkilöiden palautteita. Eli Kuopion pilotista on nämä lainaukset. Oli ytimekäs ja pieni perehdytys aiheeseen. Helppo ja visuaalinen. Itselle ei tässä tilanteessa työni kannalta ehkä hyödyllinen. Iso kokonaisuus, joka ei ihan täysin vielä avautunut, mutta hyvä olla. Ensimmäinen työpaja oli itsenäistä suorittamista. Voisi miettiä ryhmätyöskentelyä. Eli luottamushenkilöt selkeästi tuossa meidän pilotissa kaipasivat enemmän keskustelua. Ja itse asiassa luottamushenkilöt toivo, että tämä koulutus olisi pidetty yhdessä viranhaltijoiden kanssa. Eli me tehtiin pilottikoulutukset niin, että meillä oli 2 ryhmää samalla sisällöllä. Luottamushenkilöt omana ryhmänään ja viranhaltijat, se HYTE-ryhmä ja valmisteluryhmä erikseen. Ja sitten ehkä toikin kannattaa tuolta poimia, eli ei aina kaikille ole hyödyllinen juuri siinä tilanteessa ja tehtävässä, että jotenkin täytyy myös huomioida se, että koulutuksessa saa silti onnistumista ja siellä pääsee keskustelemaan ja jakamaan kokemuksia tuostakin huolimatta. Sitten me myös kysyttiin, että mitä tämän koulutuksen jälkeen aikovat luottamushenkilöt tehdä näiden tiedon hyödyntämisen saralta. Aika konkreettisia asioita poiki. Ja muun muassa kannanottoja, taustatyötä, tsekkaatte Aviisarin tiedotteet, uutiset, niin tiedät milloin tiedot päivittyvät. Verkkokoulutusta voisi hyvin esitellä valtuustoryhmille tai järjestöille. Tietoja kannattaa hyödyntää useamminkin vuoden mittaan. Kerron ja koulutan valtuustoryhmissäni, luottamustyössäni, lautakunnassa. Eli kyllä me hyvin näytti tuo verkkokoulutuksen materiaali toimivan, eli se tavoite siinä, että rohkaistuu kouluttaa ja käyttämään tietoa, niin se toteutui aika kivasti. Tässä nyt on sitten vähän myöskin ylipäänsä muistutus siitä, että palautetta kannattaa aina kerätä koulutustilaisuuksista. Palautelomake saatiin 20 henkilöltä ja näytti siltä, että tuolla Kuopion pilotissa niin viranhaltijat arvostivat nimenomaan sitä, että aihe oli kiinnostava, HYTE-työ. Ja sitten luottamushenkilöillä korostui ehkä enemmänkin tuo jatkotoimenpiteistä sovittiin yhdessä, eli sitä keskustelua toivotaan ja toivottiin. Tässä on tuo yhteenveto perusverkkokoulutuksesta. Eli tämän voi suorittaa ilman kirjautumista ja myös maksuton, ajasta ja paikasta riippumaton. Se sisältää perustiedot tiedolla johtamisesta, käytännönläheisiä vinkkejä, ohjevideoita, kysymyksiä pohdittavaksi yksin tai yhdessä. Keskustelua pyritään virittämään myös tuossa verkkokoulutuksessa. Konkreettisia tehtäviä tiedon hyödyntämisestä ja soveltamisesta omaan työhön. Mistä tuo verkkokoulutus sitten löytyy? Se löytyy, Tea Viisari on ehkä teille onkin tuttu, niin se löytyy Tea Viisarin etusivulta täältä kolmannesta elementistä, niin täältä pääsee suoraan linkillä tuohon verkkokoulutukseen. Verkkoulutus näyttää tuolta, mutta mennään katsomaan sitten netistä, että miltä se verkkokoulutus sitten näyttää.
Eli tässä verkkokoulutuksessa on näin, että täällä on etusivulla löytyy kaikki, mitä tämä koulutus sisältää. Täällä sisällöt-sivu on nyt auki. Siellä on yhteensä 5 eri osiota. Tervetuloa ja sitten on 3 tämmöistä pääosioa. Ja lopussa on 5. osio, jossa on 10 vaihtuvaa kysymystä. Ja jos sen läpäisee, niin sitten voi tulostaa myös itselle todistuksen. Eli tässä on tämmöistä opiskeluintegraatioa myös mietitty. Ja se toimii myös kertauksena, että se on ihan mukava osio. Oppimistehtävät. Tämmöinen PDF-oppimistehtäväpaketti oman kunnan tietojen hyödyntämiseen löytyy täältä. Tämä on ehkä vähän jo ekstraa. Me tiedetään, että monet viranhaltijat on aika kiireisiä, että ne ei välttämättä lähde ihan tekemään tehtäviä, mutta hyvinvointikoordinaattorit esimerkiksi hyöty tästä, vaikka oli aiempaakin kokemusta hyvin paljon tietojen hyödyntämisestä. Kaikki videot löytyy kootusti täältä välilehdeltä ja sitten meihin voi ottaa yhteyttä tämän palautelomakkeen kautta. Lähettää kysymyksiä tai terveisiä tai toiveita kehittämisestä. Ja tämän verkkokoulutuksen osioihin pääsee käsiksi täältä aloitan-napista. Nyt mä klikkaan tätä osioa 1, eli tervetuloa. Tämä on tämmöinen lyhyt intro. Ja sitten verkkokoulutus on tämmöistä diamaista. Ja täältä alhaalta niitä selataan. Mikä koulutus on? Täällä on tuttuja kasvojakin myös. Integroitu videoita tänne sisälle. Koulutuksen tavoite. Kolme askelmaa rakennettu käyttäjien kanssa. Eli tämä verkkokoulutus rakentuu näistä 3 askelmasta. Uudet käyttäjät, ketterät kehittäjät ja osaavat organisaatiot. Ja tämän päivän teema, kun me ollaan puhuttu näitä hyvinvointitiedon hyödyntämisestä osana vuosittaista ja valtuustokausittaista päätöksentekoa ja suunnittelua, niin ne tulee tuolla 3. osiossa Framille. Mutta kuitenkin niin, että kaikki nämä 3 osioa on hyödyllisiä, että mikä se oma tausta siihen tiedon hyödyntämiseen onkaan. Ja sama rakenne tuommoisena kuviona. Uudet käyttäjät tutustuu ja kokeilee, ketterät kehittäjät välittää viestiä, käyttää, osaava organisaatio käyttää osana vuosittaista ja valtuustokausittaista johtamista. Sitten on ne oppimistehtävät, jotka tunnistaa tuommoisesta oranssista ikonista. Ja siinä on meidän vastuuhenkilöitä tämän verkkokoulutuksen parissa. Ja sitten kun päästään loppuun, niin tulee valmista. Voi siirtyä suoraan seuraavaan osioon tai sitten palata sinne etusivulle ja siirtyä niihin päivän muihin työtehtäviin. Mutta tämä oli tämä tietoisku verkkokoulutuksesta.